Hyvää huomenta. Tässä Nelivarvas aloittelen uutta Vortorin maailmaani, koska se entinen ei oikein enää toimi näillä. Minä nyt saisi tätä viidakkoa enkä mitään tähän. Joten päätin, että aloitan uusimmalla snapshotilla, eli odotapas hetkinen, 12, viikko 12 ja 8. Oliko näin? Aloitan, eiku hetkinen. 12.08, eli viikko 8 ja mikäs tuo 12, oliko se julkaisu vai mikään, mutta kahdellakin väliin. Ottelen uuden World Tour-maailman. Spawnasin aika lailla tuonne noin. Nostamme paikasastetta nytten. Viisillä kun tsekkasin. Ja sitten lähdin katsomaan Makia. Makia tulo viidakko. Mä lähdin sinne. Mä rupean sinne tekemään. Sitten kävelin tähän viidakkoon. Siis löysin tällaisen aivan perfect luolan mun käyttöön. Tuonne mä tein tällaisen pikku leiri. Noin. Siis kahtokaa tämä luola. Tää oli täynnä rautaa ja kuolia. Mä niin keräsin. Tää oli ihan täynnä kaikkea hyötyä kama. Kattokaa miten valtava ja iso tää on. Siellä on vieläkin rautaa. Kahtokaa, miettikää. Mun tunne lähtee seuraavaksi seikkailee. Mä vähän katson mikä mun rautatilanne, kun sitä on sen verran sulla on, että saisi työkaluja, työkaluja, työkaluja. Siis lähtee mainaamaan. Sitten etitään kylää, kun meillä on ne uudet Iron Golemit, niistä löytyy hienoja farmeja ja on se sulan hyvä. Tarvitaan vähän kuolia lisää noin ja tuosta. Dodii! Laitan mainaamaan yksinkertaisesti. Sitten vähän rautatyökalusetit. Miks mä niitä edes? No enpä ottanut. Hyvinpä mä sähälän näin aamutuima. No niin, eli uusi World Tour-maailma. Mitäs? Mä tiedän, te ette tuu tykkäämään, mutta otetaan tosta tuollainen. Tuollainen. Ja mitenpäs tuolla tosta uusia soihtuja. Noin. Kip, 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 kip. Sä voit mennä sinne jo. Sut kaiken varalta. Puolet teistä mukaan. Noniin, lähdetpäs tutkimaan. Siellä on rautaa, mä tiedän sen. Siellä on rautaa, kun äsken huomattiin. Toivottavasti tää mikki nyt ottaa. Mä en oo testannut ollenkaan. No. Tässä piti Windowsia sentään uusiksi, niin tässä vähän tuli vähemmän videota ja no, mulla on tossa ne modit ja kaikki vielä tallella, mutta mä en tiedä, mä saatan siltäkin puolella aloittaa uuden maailman tässä kohta puoleen. Se on niin laginen taas, siinä on jotain bugia taas tullut. Mikä karsee vähän niitä modeja, eikö ole Exansi? Vähän turha epätasapainossa. Nää Installcraftin ja Bootcraftien kanssa ja Red Powerin, niin siinä on koalia. Otetaan ehdottomasti vittu talteen. Kaikki harvat varat talteen. Kuuluuko pahiksia? Ei kuulu onneksi pahiksia. Mä en oo kattonut ollenkaan mitä bugeja tässä snapshotissa on. Että onko tässä, että eipä spawna pahiksia, mutta kun hardilla. Se olisi vähän sillä, haistakaa paska. No. Toivottavasti word-generaatio ei nyt muutu, kun maailman korkeus nousee. Vähän me saadaan korkea mob-trappi. Tai siis mä saan. Tehän vaan seuraatte vierestä. Rauta. Sori. Mä nautin tällaisista. Tavaraa löytyy niin helposti. Nyt kierretään 500 000 000 kilometriä yhden rautablökin takia. Ai saatana. Sattuu. Mitäs täällä on? Sori, mä näin kyllä. Oh fuck. Pois. Kaksi creeperiä. Ei herra jestas, meikä mä en saa. Ei lisää enää. Vittu näitä creepereitä oli täällä. Saatana mikä slaagi. Pompin kuin kenguru, kun toivon, että tulee kritiikaleita. No, tulipas tää pakka tutkittua. Noniin, katsotaan mitä se löytyy täältä. Tosiaan mikki oikeesti ottaa, koska mä vituttaa nauhoitella kaikki uudesta. Jos ei mikki ota, mä pistän teille vaan musiikit tähän ja saatte kattoa. Noniin. Dödiin, katsotaan mitä se tulee.
Mä kuulen chompeja, kuuletteko te? Toivottavasti kuulette. Mäpäs tarkistan frapsin. Onks mulla? On hyvä. Käsi nauhoittaa teillekin äänet. Mie kuulen chompeja, mie kuulen chompeja. Mie en tykkää niistä yhtään. No vielä ikävempiä loppujen lopuksi kuin creeperit. Mä näen ne raudat siinä. Vittu täällä on rautaa, skeletoneita. Siellä on lisää. Jospas kerättäis ne arvotarvat, tehtäis armorit, tehtäis comeback tänne. Vai mitä? Arvotavarempien kanssa ja tällaista. Nyt saatte seurata tätä mainosta. Mä tuun tän seriassa kanssa laittaa joka 10. jakson kanssa teille maailmanjakoon. Kelpaako? Mä koitan tehdä tästä jonkunlaisen päivittäisen. Ainakin tätä mä nauhoittelemaan, tai ei ole hirveän mahdoton. Jakso tulee olemaan 5 minuutista puolen tuntia, en pysty yhtään sanomaan. Yritän nauhoittaa teille aina joka päivä jotain päivitystä tai jotain pientä, mitä mä oon tehnyt ja tällaista. Ja täysin legisti. Siksi aloitin Snapshotille tietu himoja. Tulee aloitettu se legisti ainakin, että mä otan tuolta tuon. Mä otan vähän työkaluja alakuun, ettei käy silleen. Ja no, katsotaan. Oh, siellä on koalia. Kiva. Kiva. Koalia. Kiitos. Ja siitokset päälle. No niin. Mitäs kaikki muuta tässä keksis? Taas 500 000 ohjelmaa päällä. Pitää varata tässä kiperpehuutaan, kun nahtu päälle. No. Pesi teitä haittaa, jos mä vähän serveritietoakin sitten hyvällä tuurilla annan teille tossa. Kyllä, palaamme serverinkin pariin jossakin välissä serverijakson, kunhan saamme taas sen laitua ylös kunnolla. Ja tälleen meillä muuttuu vähän ylläpitot ja kaikki siinä. Me vähän jyrkennämme sääntöjä, lähemme mahdollisesti kansainväliseksi ja tietenkin teemme vähän jyrkemmät säännöt silloin. Emme enää tyydy pelkkään Suomeen. Sori, mutta nyt tarvitaan armoria. Mäpäs palailen sitten armorien kanssa teille pariin. Ja hyvät päivät! Dödiin, palaillaanpas. Mulla on tässä armorit tehtynä. Nakataanpas ne päälle siis. Joo. Noin, tuonne. Bootsit. Mutta annoisin tossa yhden asian. Mulla ei oo vittu ruokaa. On mulla yksi omena ja vähän sientä ja yksi omena. Tää on kova safka vai mitä? Gunpowderit sinne. Joten mä ajattelin, näytäs kattois kun tulla skeletonata, niin saatais edes hyvällä turilla bone mealia. Kaikki muu kiitos tonne. Noniin, miekka ja minä. Olemme hyviä ystäviä, lähdemme katsomaan ulkopuolelle skeletoreja. Eikö skeletoneja, ei skeletoreja. Chömpejä. Oh, fucking creeperit, oikeesti. Niin joo, näillä on tää uusi tekoäly, hehe. Holy shit! Ei oo totta, kattokaa. Ei skeletoria. Ei kiva. Mä en halu tappaa, mulla on 2 sikaa tässä. Mä haluun noita saakotin skeletoneja. Hei, nyt, siellä, hyvä. Mä olen 2 bigiä tässä, miehän sinä. Hei, susta saa hyvällä turla spideraita. Ei, tippuu sitäkään. Ja näin tuntuu paljon helpommilta tappaa, kun hyvä, saatiin bone mealiin. Saan sieniä. Saan megalomaneisia sieniä. No voi vittu, pitikö sinne hypätä? Helvetin hieno. Sitten täältä tulee tällainen mister. Gripperi. Hän tuntuu paljon helpommilta kuin ennen. Nämä oli ennen paljon vaikeampia. Hardille me siirrymme sitten, kun me haluamme oikeasti saada chompeja tulemaan meistä ovien läpi. Vittu. En tiputtaudu kuin nuolen. Oh fuck! Mä vielä hämähäkkiäkin. Vittu täällä on armeetta tätä porukkaa. Hei, saatamme zombimitti. Apuva! Vittu tänne spawnaa porukkaa. Mie haluun nukkumaan.
Kun on bonatsa teema, nyt kun on hevonen, vois piiskata sitä ja... Ei ole mulla enemmän sikoja, mutta en mä haluu tappaa nyt, mä sain zombimiittiä. Nukkumaan, sitten mä... Noi, nyt odotellaan aamuja sitten kasvatella mulle vähän sieniä, niin mä saan sienisoppaa. Vittu mikä suunnitelma, hieno suunnitelma. Sinut ja yksi teikäläisiä, kiitos! Sä meet sinne. Mä kuulen pahiksia. Noin. Sähän on ainakin 6 sentä kasvatettu. Hyvällä turvalla. Kuulitteko te Endermani? Vittu! Oho, zombi mitti. Hehe, tää ei oo kivaa enää! Mikä super zombi siellä oot olevina? Noniin. Onks teitä nyt raivattu? Siihen yksi sieni. Ja siihen yksi sieni. Sitten pumps! Ja pumps. Tiputaan nyt vähän enemmän näitä sieniä, kiitos. Sieniä nyt, helvetti. Noniin, ruokaa. Noin. Ja noin. Sori, mutta... Mä haluun sieniä, safkaa, jäkkiä. No niin, näin me saamme sientä ja... Mä en tiedä, minkälaisen vorttorin tästä haluat. Haluatko semmoisen Let's Play vorttor-yhdistelmä, että mä näytän enemmän tätä mun tekemistä vai haluatko, että mä näytän, mitä mä oon tehnyt? Koska mä tuun tekemään todella monimutkaisia redstone-etuksia sun muita, niin... Mä en tiedä, että... Pystynkö mä keskittymään yhtä aikaa teille puhumiseen ja rakentamiseen? Tietenkin mä voisin tehdä ne jonakin speedrona. Kaikkina tällaisena. Ja mitä mä teille oikein voisin tarjota? Onko teillä jotakin toiveita? Tuossa olisi kyllä varmaan, kun saisi raakaa kalaa, niin voisi käydä oselotin, eli kisu-kisu-pisu-hisun hommaamassa. Tällaista kaikkea kivaa, vai mitä sanoisitte sellaisesta? Jos hommaisi jotain kivaa. Klaffi, kliffi, kloffi. No niin, kasvattaa yksi tällainen. Oh, fuck! Helvetin hienoa, kun tämäkin yritti minut sitten murhata, satana! No niin, meillä on kohta sienisoppaa enemmän kuin tarvii. Näin jäljiltä. Ihku! Eiks ookki? Tämä on vähän safkaa ja päästään sinne maalle tutkimaan. Tällainen mukava aloitusvideo teille. En tiedä kuinka pitkä tästä tulee. Tarjoilen teille jotain katsottavaa kummiskin. Tälleen jotain katsottavaa. Kumminkin haluatte katsoa vähän enemmän varmaan mun pelaamista kuin rakentelu, mokailut. Te olette varmaan niistä jo saaneet tarpeeksi. Vai onks mä väärässä? Haluatko te nähdä sitä, kun meikä kähmii tuolla? Mui vittu saatana, mä delosin taas johonkin vitu saatanan tiputukseen. Vai mitä te haluatte niinkö nähdä? Teinkö mä tästä vortorin vai... Teinkö mä let's play? No mä tein tästä kyllä omasta mielestäni, niin mä kyllä aion tehdä vorttouri. Siinä teille ei ole mitään sanomista. Eli, mutta minkälaista te haluatte vorttouria? Haluatteko te sellaista, että mä näytän enemmän mitä mä teen? Vai haluatteko te nähdä ennemmin sitä, että mä möhyli. Niin tää sienisopankin nykyään voi laittaa tolleen läjiin, mutta se ei edelleenkään sitäkään. No niin, oho, se oli täyttävä oikeesti. Hellan lestas. Noi, nyt mä lähdette mukaan akse kaiken varalta. Mulla olisi rautaa kyllä. Joo, mutta mä en tarvi. Minkäpäs te sinne noin ja... Mäpäs palailen sitten teidän mukaan, kun mä oon siellä. Luolastossa... eli palaillaan kohta. Todin, lähestymme sitä paikkaa, missä... äsken olimme. Täällä on populaa. Hehehe. Tein toisen miekan tossa. Otin puuta matkaan, tein vähän lisää tortseja. Tää ei oo kivaa, liikaa pahiksia. Oikeesti! Not funny! Mä toivon niin, että kun täällä on niin vähän tätä populaa, että tästä olisi selvinnyt helpolla, mutta... Okei, sillä tulee... Sillä on hämyyriä. Nyt pääsit tästäkin valoa. Se, olisiko sillä laava? Miten se ei huomannut mua tosta?
Mitä näin tyhmiä nykyään? Oh fuck, siellä on lisää. Apuva! Vittu täällä on porukkaa. Oikeesti. Vittu täällä on kunnon bileet. Apuva! Onneks mun armorit? Tapetaan! Kuolkaa! Jee, hyvä. Mä sain ne tappelemaan keskenä. Tää ei nyt paljon auta. Oho! Sääkö hoitelit sen? Mistä sie tulit? Mä haluun tietää sut. Uus miekka tuosta. Apuva! Apuva! Nyt se on se skeletonen käsitte. Oo, hyvä, sä käsityt. Oh fuck, really? No vähän turhan fiksuja nykyään nämä kaverit mulle. Nämä on kohta fiksumpia kuin minä. Tai no, nää taitaa olla jo. No okei, ne on aina ollut. Sillä on laavaa, hyvä. No, ämpärin olisi voinut tehdä vettä ottaa mukaan. Kylläpäs välillä välähtää. No niin, vähän tätä toimintapätkiäkin multa välillä. Mä peacefulilla pääsääntöisesti pelaa. Vaikka niin mulle väitetään tuolla, mutta mä pelaan aina välillä. Mukava välillä. Sheikkailla ja mainailla musiikit päälle, ettei tarvi huolet. Reviin! Sillä näkyy redstonea. Rautaa. Tässä kaikkea muut kivaa tältä löytyis. Kaikkea kivaa, kaikkea kivaa. Kaikkea tällaista mukavaa ja kaikkea pelottavan pimeetä. Epämiellyttävä paikka, jos kipeäkin huusia. Tähän voinkin lopettaa tämän hetkisen nauhoitu. No niin, tulipas nekin asiat hoidettua. Sori, tuli ihmisillä asiaa minulle yhtäkkiä. No niin, nauhoitellaanpas vähän tässä vielä lisää ja katsotaan mitä saa aikaiseksi. Se olisi tänään fiksu sulkea nuo keskusteluohjelmat, kun rupeaa nauhoittelemaan. Oho, jääpä mikki vähän huonoon kohtaan. Kaikilla tuntuu aina olevan yhtä aikaa asiaa. Tässä aina nauhoitellessa muistaa ne sammuttaa, mutta no, eipä sillä niin väliä. Kun myöskin enemmän haluatte nähdä varmaan tätä mun mainaamista, kun sitä oltiin kyselty ja no, tarjotaan nyt teille vähän mainaamistakin. Tää ei oo mitään miellyttävää kahteltavaa, mutta mä koitan teille jotakin läppääkin tässä keksi. Minecraft-infoa vois mennä. Jebbing! Jeppi kosi. Tyttö sano kyllä. Että tällaista on tapahtunut Mojangilla. Mitäköhän muuta niillä on tapahtunut? Siltikin kaikesta ilosanomista. Onkohan se nyt niin ilosta? Loppujen lopuksi tuo, no onhan se nytte. Viittää meidän Jeppiä kannustaa. Nyt kaikki sinne se Jeppi Twitter-sivulle onnittelemaan, krätsiä huutelemaan. Mitäs muuta? Koalia lisää. Vittu, täällä on muuten tätä koalia, täytyy sanoa. Ämpärin kyllä olisi voinut fiksuna tehdä. No. Tälle kahvia hörpin tässä samalla. Otin tuossa kahvi samalla, kun sain nuo keskusteluasiat hoidettua. Eihän tuossa taas 500 000 ohjelmaa päälle. Jipii. Tällainen aamu miulla. Puhelimessa sano olla. Viimeiset 2 päivää. Tuossa pitäisi työharjoittelu aloittaa tai mikä se nyt onkaan. Kaikkea kivaa. Lopuksi mulla soihut. Eikä lopu. Mä luulin, että mulla loppuu hemmitti soihut yhtäkkiä. Ei saatana, olisi pitänyt se käy tuo tukkimassa, mulla menee muuten hermot tähän lotinaan. Mitä te? Kertokaa siis, mä toistan kyllä itteni, mä tiedän, mä toistan itseni. Ei vittu, onks taas tällainen tapas. Aha, sinne meni sitten viimeinen kivipikki. No, kohta pitää muutenkin palata beissiin ja olisiko täällä mitään kivaa? Tukitampastu, mutta ei silloin, ettei saa liikkeellä. No ei täällä on mitään. No niin. Pomppi. No niin, etenee nyt perkele. Lisää rautaa ois. Sehän me otetaan laavapuuli. Ei paskempi. Mitäs täällä on? Niinku, manaseks mä tältä jotakin? No varmaan. Mulla on hyvin muistipelaa vai mitä? Kukas mä olinkaan? Ai niin, mä olin alias Nelivarvaas. Redstone tutorialia voitais ruveta tekemään. Teille, mitä te haluaisitte oikeastaan niinku nähdä? Asennusohjeita, niitä mä voin tehdä. Kaikkea tällaista kivaa.
Mitäs te haluatte kaikkia? Rakenteluohjeita tietenkin ja modisarja jatkuu. Mä muokkaisin modilla ja vähän. Se tuntui niin epätasapainoiselta, kun siinä oli ne. Oh fuck! Näkikö se mut? Näkihän se vittu, näin uusi tekoäly on fiksu. Hän on fiksumpi oikeasti kuin minä. Sori. Mä en oo fiksu tyyppi, vaikka niin te luulette. Mä vaan esitän fiksua. Tää on kyllä makian näköinen tää ravina. Creeperiä on siellä. Ei hypänny alas. Nää on fiksumpia. Ne yleensä aina juoksee. Slimeja, slimesukki. Yes! Okei, tää näyttää hyvältä. Hyvältä näyttää. Toivottavasti ei vart generaatio muutu 1.2 kovin pahasti nimittäin. Mä en aloittaa alusta silloin. Enkä aloittas. En kyllä aloittas. No niin, mitä te... Siis... Niin, tää on tällaista nyt tää alakuana mainaamista. Nyt kun löytyy tätä rautaa vaan helvetisti. Luolaston tutkimista. Kaikki tällaista kivaa. Vittu, mä oon muuten löytänyt oikeesti rautaa. 33. Syödäänpäs väli. En mä syö. Tää on parantaa niin paljon tää. No niin. Herra jestas, mulla on mobtrapin takia sitten tukkimista. Slimeja, redstone näkyy, lapissia. Kysykö sillä mitään muuta arvokasta? Tuonne voisi laittaa soihun, niin tuonne ei spawnais. Tuolla on creeperi. Hehe. Noniin, palaillaanpas takaisinpäin ja päästään kotiveishin, katsotaan, ettei täältä löydy mitään jännää enää välistä. Niin, katsotaan sitten ensi kerralla vähän tarkemmin, jos mä saan tässä rakennettukin jotain sillä välin. Ehkä basea ruvetaan tekemään. Hetkinen, mä olin näkevinäni täällä silloin jotakin, kun mä tulin. Mulla ei ollut mitään matkassa, millä mennä tänne. No niin, katsotaanpas, mitäs täällä on tarjolla. Okei. Hyvältä näyttää. Eipäs näytäkään. Näyttääpäs hyvältä. Vittu, tää on makia luolasta. Mä oon aina tykännyt tällaisista isoista. Oh, holy shit! Mut näistä pahiksista mä en tykkää yhtä. Ei saatana, mutta hommataan jotakin suojeluapulaisia. Apua! Hei, tulehan sieltä. Noni, mä käskin tulla. Kuole! Oo, ja hämähäkki vielä. Helvetin hieno. Pitää syödä. Muuten mä delaan. Mutta loppuu miekkakin. Sitten palataan takaisin viimeistä. Okei, zombi luovutti vähän turhankin helpolla. Mä ajattelin, että... Holy shit! Vittu, tää on valtava luolasta. Okei, mä ollaan nyt täällä. Okei, me siirryttiin ylöspäin pykälän verran. Ei paskempi paikka siis yhtään. Noin, heitetäpäs tuo kuppi tonne ja otetaan uusi tilalla. Joo, materiaalista ei ainakaan tuppulaa, mutta pitää ottaa ämpäriä mukaan, niin pääsee vähän tarkemmin tutkimaan. Koalia mulla on tuossa inventoriossakin nyt, niin ihan heti tarvi lähteä. Haluatteko te enemmän katsoa tätä mainaamista? Kertokaappa se. Ja tätä luolastojen tutkimista. Tää on oikeesti makia. Mie tykkään tästä luolastosta. Tää on niin mun unelmapleissi. Ei voi muuta kuuluttaa. Sori. Materiaalit on helposti saatavilla kaikki. Toihan oli ihan selvä ovi. Ei kai ne zombit nyt suorilta oveemme. Oh, zombie park. No niin, nyt on tääkin valastunut, että ne heti pääs yllättämään. Mutta mistä helvetistä mä pääsin ulos tuolta? Eikä ne tuhonnut mun ovea siellä maan päällä. Ei satanaa. Mun oikeesti tehdä teräsovia. Kaikki leverit ja kaikki sitten mä selvin täällä. Vittu jos ne tuhos se. Vittu on muuten kantavat oven tuhoamisäänet. Ei satanaa. Miksi mä edes oikeaan suuntaan? Mihin? Tuolla. Täältä. Voisi vähän merkkailla. Ei satana, vai oliko se joku piilo-ovi? Onkohan tänne pistetty toki word-generaatio-ovia randomisti? Vai onko mulla kämppä täynnä satana zombeja? Ei oo, hyvä. Viu! Siellä oli joku piilo-ovi, mutta nelivarvas kuittaa tähän nukkumaan menoon ja toivottaa kaikille hyvät illat ja päivän jatkot. Tai aamutta, milloin te katsottekaan tämän videon. Morskista horskista.